No niin, pistetään mikki päälle, niin nyt ehkä kuuluukin jotain. Hyvällä säkällä. No niin, eli saatiin Frozen Byteilta demokoodia. Peli on Starbase. Ottakaa, kun mä näytän ton webselaimen tosta. Eli Early Accessissa pari päivää vastaillut Steamissa. Hyvin kunnianhimoinen, hupsista, ei mainosteta mitään toista sivustoa. Joo, eli tota noin niin kuin avaruuspeli, vähän Space Engineers ja sen toisen pelin tyyliin, mitä mä en muista nimeä. Aikoinaan tuli pelattua Star Media, mikä oli niin kuin Minecraft avaruudessa periaatteessa. Tää tuntuisi olevan vähän niin kuin siltä väliltä Space Engineers ja Star Maiden. Eli tässä on niinku voxeli-vertexi-hybriditeknologialla, eli kaikki voi tuhota. Koska Space Engineersissa on se ongelma, että se joutuu, jos joku komponentti alussa palikka hajoaa, se joutuu se peli lataamaan hajonneen version siitä. Jonka takia se oli tosi, isot massiiviset avaruustaistelut oli tosi raskaita siinä pelissä. Et se oli vähän huono. Et mä oon innokas niinku testaamaan, että onko Starbase onnistunut sen ongelman ratkaisemaan, mikä näillä oli tuossa. Simulaation tasolla lähentelee rakettitielle, että no se on avaruuspeli. Joo, katsotaan. Katsotaan, miten äijälle käy tosiaan. Tää saattaa sitten ihan hyvin kaatua. Mä en ole aikaisemmin niinku pelannut tätä, että tää on sitten niin sanotusti blind playthrough. Ja nyt on vaikein osuus pelistä, eli nimen keksintä. Se on aina vaikeinta. Okei, ja tässä on ilmeisesti niinku... Nää on robotteja nää päähenkilöt. Niin tässä on heti... Tässä varmaan olisiko nää servereitä. Kokeillaan Sorgin nelosta. Welcome to the Starbase. Mä menin sitten ihan tappiin nää asetukset. Vaikka upsista vähän jöggi. Tää on melkoinen omega kyllä. Insuranse. Joudun näköjään lataamaan uudestaan tämän maailman, kun se ei suostunut lataamaan, vaihtamaan detaileja kesken peliä. Ilmeisesti tää on jaettu pelimaailman muiden kanssa. Welcome to the Starbase. Ei pikkuhiljaa latautuu. Siinä on joku pelaaja sen Demolition Job Site, eli tutoriaali. Hei, mä pystyn lentämään, kiva. Joo, eli niin kuin näköjään tämmönen robottimaailma. Demolition job site pitää löytää. Kaveri vähän lagittaa tuossa alla. Tuo näyttäisi siltä niin mitä tarvitaan.
Ilmeisesti tää on myös rauhoitettu alue, eli täällä ei voi ruveta sotimaan, eli tää on vähän niinku... No, jos tää peliprojekti on niinku vähemmän aikaa siihen kulunut kuin Star Citizen, niin mä oon ihan tyytyväinen. Jes, löysin. Kette passoo. Saha. Kyllä kiitos. Hohoho, brutalizeri. Tää on vähän niinku se... Mikä peli se nyt olikaan taas? Missä tota avaruusaluksia pistää? Oho! Noni. Sehän menee palasiksi. Rälläköidään vaan kaikki. Lapsen ensimmäinen työ. Tai robottilapsen. Von Neumannin. Haa, kaikki irrotetut palaset lähtee tonne. Tässä itse asiassa näkyy tää niinku miten tää rakentuu, nää kaikki esineet. Vokseli hybriditeknologia. Huom. The Pinser. Okei, se ilmestyi tuohon noin. Se on ottanut jonkin verran osumaa. Mä tykkään tästä, kuinka nää heti pistää vaan pelaajan yksinkertaisesti tuhoamaan niin paikkoja. Pelin parhaat puolet heti niinku. Ja enemmänkin sillä ilmeisesti niinku... tän pelin niinku sotimisella ja sillä, että sä voit tuhota niinku paikkoja niinku enemmän lähti mainostamaan tätä kun taas sitten niinku millään muulla. Ilmeisesti tässä voi myös löytöretkiä, mehän selvitetään. Ja ilmeisesti tässä on mitä kolme eri osapuolta. Mä yritän leikata tästä nää komponentit irti sillä suunnilleen järkevästi. Ilmeisesti ne saa... Oikeasti pelissä voi mennä jonkun toisen pelaajana alukseen ja leikata sieltä parhaat palat itselleen. Kans mietin, että miten tässä pelissä on toi häiriköinti niinku hoidettu, tai siis... Siirrän itse naamani tuonne alas vaikka. Että niinku, onko se niinku tyyliin, että kaikkea mitä voi tehdä, niin saa tehdä. Se on ihan mahdollinen myös, että niinku, voi olla niin sanotusti niinku... Hardcore-peli. Koska siis esimerkiksi... Okei, mitenköhän ton saisi irti? Esimerkiksi Tarkovissahan se, että jos jollakin pelaajalla on tarpeeksi rahaa vetääkseen parhaat niin varusteet päälle ja... Heittääkseni, että joka huoneeseen vaan granaatti, niin siitä vaan se vaan tuo muille pelaajille lisää jännitystä. Kun taas Star Citizenissä on ehkä vähän ongelmallinen suhtautuminen nyt sen kanssa. Jos jotkut pelaajat haluaa pelata PvP:tä ja toiset haluaisi vaan rauhassa mainata tai jotain muuta vastaavaa.
Mä tykkään siitä, että tässä on aika paljon osia näissä kyllä. No niin. Tää on joku tämmönen. This shit is cool. Miten mä pystyn puhumaan noita mun? Oh. Shipwreck tutorial. Okei. Okay. Nice. Spoilerit vaan irti. Rälläkäsimulaattori 3000. Tää lähtöpiste on aika mahtava avaruus. Seuraavat tulee sitten korjauskeikko. Aha, mehu loppu. Oh. Hupista. No. Sitten lähti koko perä. Tää on jopa plasmaleikkuri ilmeisesti. No, täytyy kokeilla sitä. Okei, eli tässä voi... Spawnvedantajia. Saisin mun inventaarin näkymään. Tässä on jotain. Passo, poltti. Aa, tässä voi ottaa naulakiirti. Cutting tool.
Tää meni suoraan läpi vaan. Aika tehokas tämä kyllä. Okei, nää varmaan tarvii vielä irrotella. Vähän niinku jos, mitä jos Space Engineers olisikin niinku oikeesti semmonen monen pelaajan peli. Mitä mä muistelisin, että niillä on kuitenkin ollut aika... Tää on ehkä vähän liian tehokkaa. Tää laite tähän oma... Niin, ne oli taisi olla kohtuullisen pieniä ne serverit, että... Tässä on muuten hyvä, tässä ei ole sitä ärsyttävää happea, joka jatkuvasti kuluisi. Space Engineersissa oli vähän se, että niin kun se kuluu jatkuvasti se happi ja sitten sun täytyy juodakin ja sitten piti syödäkin jopa. En muista. Mut että... On tästä enemmän rahaa, jos hän oikeesti tekis tarkkaa työtä ja irrottelis niinku yksittäiset osat. Niin mä oon lähinnä vaan viipaloinut tätä. Okei, toi on esimerkiksi pulteilla kiinni. Niin. Okei, tossa tulee näköjään jatkuvasti ilmoituksia. Niin eli... nää on pulteilla kiinni. Mä en oo tehnyt ihan väärin nää asiat. Mä oon pistänyt sen palasiksi. Joo. Ja täs toinen tommonen, niin... Otetaan joku muu itseäs. Tuo näyttää hauskalta. Pikkuosista ei näköjään tuu hirveesti krediittejä. Tää näköjään... Mä kuvittelisin, että tää saattaa olla ehkä vähän kannattavampaa kuin... Joo, nythän mä hokasin tää.
Jotukohan noin itse pistämään noin kaikki ruuvit ja mutterit ja muutit, pultit paikoille. Tässä voi itse suunnitella kans omia aluksia. Vähän vahingoittunut toi osa kyllä. Pölykapselit vaan mukaan. Mikäs tän pelin idea siis on? Olen robottityöläinen tämmöisessä isolla avaruusasemalla ja pitäisi varmaan säästää omaan alukseen ja lähteä tutkimaan universumia. Tässä on ilmeisesti useampia eri osapuolia, mutta että on monen pelaajan massiivinen monen pelaajan peli. Tämä on vähän niin kuin Space Engineer, aika samanlainen, mutta ilmeisesti eri osapuolia ja ammatteja ja jonkinlainen talous. Niillä on pakko olla jonkinlainen taloussimulaatio tässä näin, koska ansaitaan tällä hetkellä rahaa tekemällä työtä, mikä on elämäsimulaatio. Et jos on halunnut aina päästä avaruusaluksia purkamaan, niin tää ammatti ainakin on heille. PvP. Kyllä tässä on PvPkin. Me ollaan nyt ilmeisesti tällä hetkellä turvallisella alueella. Niin. Mitä niitä on 3 eri osapuolta, niin. Ja jokuhan tämänkin on ampunut rikki tämän aluksen. Että. Sitä on tässä avaruuspölykapseleita irti aluksesta. Seuraavaksi pitäisi kaivostyötä mennä testaamaan, että. Tonne ne menee nää osat tällä hetkellä. Mut ette joo, vasta todellakin aloitin ja tässä ilmeisesti tutoriaali päästää meidät tekemään vähän kaikkea mitä nyt tässä perissä pääsee ylipäätään. Mä just keksin, että tässähän itse asiassa kannattaa tällä pulttipyssyllä ottaa irti nää komponentit, mieluummin että leikkailee ne laserilla niinku palasiksi. Saattoi olla alussa ehkä hieman tuhlaileva tekniikka minulla. En tiedä mikä tää on, mutta se näyttää arvokkaalta. Jos pääsee jonkun toisen pelaajan alukseen itse asiassa tällä ruuvarilla, saa sieltäkin ilmeisesti otettua niin kuin laitteet irti ja kävellettyä. Varmaan jonkinlaisia thrustereita muuten, niin kuin kääntöraketteja. Ei mitään ideaa mikä tää on, mutta se näyttää hassulta. Täällä on vielä pari arvokasta osaa ilmeisesti. Tai näitä semiarvokkaita. Kaikki on pistetty niiteillä kiinni. Sitten kun turhautuu, niin voi ootas. Joo, iistä se tuli näköjään ottaa
käyttöön niinku... Kattokaa sinne tänne. Kokeellinen bokseripeli. Se joutuu tota meshia niinku deformaamaan tässä niinku pelin lennossa ja tää on vielä niinku monen pelaajan peli. Niin niin. Sitä. Sitä me toikaa varmaan saadaan kanssa irti. Voi vaikka niinku tehdä. Täällä voi tehdä muun muassa taidetta. Mark of Zorro. Se Tsernobylitkin vaikutti aika jännältä. Joo, siis mä voisin tänä viikonloppuna itse asiassa Tsernobylitia kokeilla kans. Semmonen ennakkovaroitus, että näitä uusia pelejä voisin kokeilla. No. Sitten vaan osiksi täällä ollut. Mä oon ehkä vähän kaukana nyt tällä hetkellä tuosta. Tää peli pistää heti pelaajan, uuden pelaajan niinku tuhoamaan asioita. Mikä on kiva, koska asioiden rikkominen on ihan jees. Mä oon yllättynyt positiivisesti, että ne on pystynyt monin peli ympäristön tekemään sillä, että on näinkin tarkka simulaatio. Ai niin, jos katsotte tätä YouTubessa, niin muistakaa subscribeata ja tykätä, koska muuten YouTube-algoritmi ei yksinkertaisesti näytä kenellekään muullekaan mun videoiden tuota olemassaoloa, koska systeemi on sellainen, niin tämän kanssa pitää toimia. Siitä on jonkinmoinen apu. Tykkäätte ja subscribeatte. Tosin, että siitä oli jotain hyötyä subscribeamista, niin piti niinku jotain 1000 tyyppiä saada seuraamaan, mikä on sillä lailla suomalaisittain aika rankka juttu. Mä tykkäsin kyllä tästä naulapyssystä eniten. Ei kun se tuli tämä. Tää on kyllä, voisin sanoa, että tää saattaa ehkä olla nopeampi tapa kuin laaserileikkaus. Tosi laaserilla pystyy tekemään omia oviaukkoja ja ikkunoita avaruusalukselle. Kaverille voi tehdä käytännön jäynät, jos tykkää, että sen avaruusaluksessa on liian vähän ikkunoita. Tampereellahan oli joskus sellainen ragehuone, jonne pääsi rikkomaan ja paiskomaan tavaroita. Joo, mä oon tainnut joskus kuulla siitä. Toi kuulostaisi tosi hyvältä idealta aina välillä. Pitäisikö yhteiselle sukulaisemme hommata sellainen tuntisellassa huoneessa? No, se oli vähän ehkä törkeästi sanottu. Hävity Fortnite-pelin jälkeen. Tai jotain. Vuosikymmenen eri purat pureta. Vaikka. Joo. Mä tykkään tästä kyllä naulapyssystä.
Alright. Olemme ansainneet kohtuullisesti rahaa. Aha, tonni meillä on tällä hetkellä. Okei. Kyllä tässä heti kun mä rupesin purkamaan tälleen kummasti, niin paremmin, niin alkoi tulla. 90 minuutissa. Sitten piti mennä tonne kaivospuolelle. Saako tässä third personin mitenkään päälle? Keep working. Olemme kaikki robottityöläisiä. Näyttää vähän niinku jostain Chappie-elokuvasta, niin tääkin kaveri. Näyttää kivan isolta siis. Mitä tästä nyt heti voi sanoa? Tässä on aika paljon tavaraa. Eikä se tapa mun tietokonetta. Tai nettiyhteyttä. Toi vähän lagittaa tossa. Tää on hyvin todennäköistä. Näin, mutta se on toistaiseksi on aika jees. Hyvä fiilis tästä näin. Tää saattaa olla tosi kova juttu. Nää on tehnyt jotain Frozen Pythelin jotain 5 vuotta tehnyt tätä. Pari vuotta sitten ensimmäisen kerran puhunut tästä. Tää on kuitenkin kohtuullisen haastava. CV. Siinä näkyy pankki. En omista vielä yhtään aluksia tai mitään muutakaan jännää. Olen vaan robottityöläinen. Mä en oo vielä keksinyt, saako tässä niinku third personia aikaiseksi. Ota hakku, koska vuonna 3000 niin hakulla hakataan. Connect to the resource bridge. Meillä on tämmönen napanuora. Kuka olisi arvannut? Tääkin tosi kivasti hajoaa. Okei, tässä on tommonen tylppä ja terävä puoli. Ennästä menee. Kollektori ottaa automaattisesti ne ilmeisesti vastaan. Mistä mä... Ai tossa! Jäi leijuun tohon, niin mä en huomannut. Noin. Siinä oli ensimmäinen. Se tappeli vähän vastaan. Siinä on vähän erilainen asteroidi. Siinä näkyy heti, että mikä on arvokasta mineraalia ja mikä niin vähemmän arvokasta. Eli peruspeli on ilmeisesti samanlainen, että niin kuin tunnista arvokkaat osat avaruussumusta tai asteroidista ja painaa niitä. Molempia hiirennapuloita joutuu käyttämään, niin tässä ei tule. Jaha. Se lensi pois.
takaisin. No. Onneksi ne muuttuu pois fysikaalisesta, niin... Ei tule kollisio-ongelmia, koska ne menee lentää mun läpi. Ja tämmösen niin kuin pelin optimointi voi olla muuten aika työn ja tuskan takana. Tervetuloa lähetystä seuraamaan. Keltainen napanuora. Näköjään pystyy tällä näin tylpälläkin päällä hakkaamaan kaikki murskaks vaan. Kiitos raidista, Söde. So far mä tykkään tästä tutoriaalista, eli niinku tää ainakin opettaa nyt, miten tätä peliä pelataan, koska siis jossain Space Engineersissä, tietysti tää on tosi vanha muisto, mutta oli vähän ongelmallinen se, että se heitti aika lailla syvään päähän välittömästi se peli. Jaha, siinä on kaksi tyyppiä kattelemassa. Tähän ei varmaan pysty niinku tulemaan niinku toinen säätää. Et voi olla, että tässä on ihan vahvat instanssit, että niinku tää on mun paikka ja ainakaan niinku ei pääse häiritsemään täällä näin niinku avaruusasemalla. Jos osaisin emoteja, niin tekisin jonkun kunniaa noille, mutta... No niin, siinä oli 10 asteroidia. Sitten mennään korjaamaan. Sata metriä tohon suuntaan. Katsotaas. Sinne meni joku siihen suuntaan. Tekstilläkin on ohjeet näköjään. Jonkinlainen voimakenttä tässä. Jos olette pelannut tuota Space Engineersia, niin kuten totesin tuossa alussa, tykkään siitä, että ei tarvitse niinku happea jatkuvasti vahdata, koska nämä on robotteja. Robotit ei käytä happea. Jaha, korjaus. Sitten resurssi. Resurssitolppaan pistetään napanuora ja universal tool. Eli tässä näkyy heti, että mitä siinä on rikki. Okei, nyt sitten vaan maalataan tää. Miksi mä tätä pystyn korjaamaan?
sanoisin, että tää on ihan toimiva. Sitten tää vaihtaa öljyt. Pakkelia vaan, niin tää menee. Okei. No tämähän toimii kyllä. Supernopea 3D-tulosti. Katsotaas nyt. Box thruster body tier 1. Eli moottori rikki. Tää on nokka. Moottori on luultavasti takana. Okei, nyt se antoi. Se on vieläkin rikki. Noin. Mennes alusterminaalin luokse. Pitäisikö napanuoren ensin katkaista? Noin. Setting sheet. Mä etin sitä third personia sen takia, että no, oli tossa Space Engineersissa samanlainen, mutta sitähän ei välttämättä ole. Zoomi. Interactive FL, joo. Third personi löytyy altista. Miksen? Halunnut antaa mun mennä. V. Nope. Swap kamera vai niin third person? Third person kamera zoom. Okei. Okay. Eni. Joo, mä en nyt jostain syystä saa tota. Luultavasti joku täysin yksinkertainen, niin. Yksinkertainen tosiaan. Miten ton third personin saa päälle? Tuossa on liike toiminnot. No, okei. Okay. Laborer module sheet bit pitäis spawnata. Seed.
Ei kun se on tuossa, joo, ylhäällä. Siinä on muutama komponentti ja... Aika kiva muuten. Heti kun mä menen tähän alukseen, niin... Ottaisiko se tosta? Joo. Instansoi mut välittömästi tohon noin niinku... Tän aluksen painovoimaa. Noin. Ylänuoli. Alanuoli. Tän kans... Ottaa näitä battereita, bensaa. Okei, eli F:llä voi vetää. Aha, täällä on nappeja, mitä voi vedä. Okei. Jos haluaa tällaista. Kohta tulee miten kolari. Tää ei näytä olevan Newtonimaista lentämistä tässä näin, niin... Ainakaan vielä toistaiseksi. V, S, Q, E, A. Cruise control. Okei, okay, toi cruise control on siis Newtonimainen lento. Generator-button. Okei, miten tää menee eteenpäin? Musta on paintsettejä. Pääsimme eteenpäin. Shiftistä eteenpäin, kontrollista taaksepäin. Okei, nehän löytyy tästä. Okei, ollaan safe zonella siis.
mä yritän edelleenkin vähän totutella näihin kontrolleihin. Okei, nyt mulla on... Nyt se menee eteenpäin. Herra Newton työntää. Ei. Pitääks mulla laitan tulla generaattori ja cruise control päällä, että tää liikkuu. Okei, selvä, selvä. Ei Newtonimaista mekaniikkaa tässä tota noin ympärissä. Polttoainetta on ihan hyvin. Originit on ilmeisesti noita avaruusasemia. Joo. Paikkoja, missä pelaajat voi tota noin syntyä. Tässä menee ihan hetki tosiaan niinku. Etsi asteroideja. No siinä on ainakin asteroide. Tutorialin takia luultavasti niinku lennän. Oliko tää sun alus sun rakentama? Ei oo, tää on ihan perusalus minkä mä spawnasin ilmatteeksi. En ole vielä siihen asti päässyt, että voisin rakentaa omia aluksia. Ollaan tämmöisessä tähtipölypilvessä. Siinä on asteroideja. Alus. Hypsitä. Okei, miten me päästään pois? Tää on itse sama kysymys nyt kun... Okei. F ja tota noin niin... Siinä on jonkun toisen alus. Jätetty leijumaan vaan tähän näin ihan... Ihan tyynesti. Tuolla on joku jännä. Mut siis... Upsista. Voidaan tälle tehdä samalla tavalla kuin... Okei, no. Okei, tää on korjaus. Tää oli naulapyssy. Ei kun se on laseri.
Ilmeisesti en voi vaikuttaa ryöstää näitä osia kaverin aluksesta vielä. Sääli. Okei. Mä olen ihan hyvä muuten, mutta mä oon väärinpäin. Alright. Lähinnä asteroidi. On vaikka tuo. Generaattori päälle. Millennium Falcon, no melkein. Itse asiassa tässä varmaan pystyisi tekemään tämmönen Millennium Falconin aika näköiskappaleen. Tottumista taas tähän näppäimistä lentämiseen. Siellä on jotain kivaa. Eikö se ookin tuossa pinnalla jotain tämmöstä? Vanhassa Freelancerissa oli modi, jossa sai X-Wingin ja Falconin. Joo, onhan noita modeja. Ja toi tais olla se, mihin pitää kytkeytyä. No. Pitääkö täällä olla virta päällä? Luultavasti pitää olla virta päällä muuten. Ihan niinku jos ajatellaan järjellä, niin... Nope. Eikä, jos mun täytyy vaan mennä lähemmäs. No mennään sitten ihan tonne waypointille asti. Ajattelu kielletty ainakin toistaiseksi. Tää on tutoriaali. Seurataan tutoriaalia. Tulee muuten Star Citizen ihan pikkasen mieleen. Okei, nyt kuuluu piippaus. Ja nyt mä voin... Ouch. Okei. Katsotaan, että täytyy mennä katsoa, että mitä me hajotettiin. Ei se tainu hirveän pahasti hajota. Niin joo, piti interreaktoida tän kanssa. Okei, se on tässä. Napanuori kiinni tuohon ja sitten hakkaamaan viattomia mineraaleja. Okei, F-llä pitää kans painaa. Tää on muuten ihan sama nappi Star Citizenissä. Paitsi että tässä pelissä nää näköjään leijaille karkuun nää.
mineraalit, mitä on hakannut. Mikä on silleen niinku... ihan ok. Tähän varmaan saa vähän helpotusta jollain imurilla. Mä hakkaan nyt jatkuvasti tätä F-nappia. Tää mä ainakin toivon, että tähän on jonkinlainen imuri. Astiumia, valkiittiä. Sitten katsotaan avaruusasemien rakennuksessa. Astiumia lisäpasti. Selvä. Siinä on. Ei ollutkaan sun irto kivi. Tätä on paljon kyllä tätä turhaa. Tätä ei voi kyllä millään tavalla olla todennäköisesti arvokasta. Okei, sitten se voi heittää pois. Ja siihen ilmestyy Minecraft-blokki. Tehdään irtautumismanoveri. Filter ships, storage, storage crates. Okei, ne pitää niinku neljä vielä täyttää. Voiko katsojat valita jonkun? Tässä hirveesti tai no on ihan valinnanvaraa itseasiassa. Mutta... mä otan varmaan... olisin ottamassa tän... lähimmään. Jos näyttää yhtään järkevältä. Muuten pelisuosituksia, jossa olisi avaruuden tutkimista kaikissa muodoissaan Vernelle mietin, kun se on hirveän kiinnostunut kaikesta aiheeseen liittyvästä. Joku oikea maailman education juttu olisi ehkä paras. Mä oon muistaakseni suositellut pelejä, joita sillä taitaa olla nytkin. Joo, eli Kerbal Space Programia ja sitten niin toi Universe Sandbox oli semmonen aika jees. Tuossa on jotain jännää. Mun napanuora on edelleen olemassani. Volkariumia. Jo hyviä siis semmosia avaruus education juttuja ei ole ihan liikaa kuitenkaan. Siis ne on sillä lailla
kiven alla. Jäätä. Onneksi tämä ei ole Stars. Toinen on toi Space Engineer. Space Engineerissä pitää ensimmäinen tehtävä, niin kun etsi jää asteroidin, mutta sä kuolet. Ja kuolet. Vähän lisää. Ja alusta loppuu myös polttoaine. Jää oli siinä hyvin tärkeä. Celestia taisi olla niinku tämmönen virtuaaliobservatorio, missä pystyi matkustelemaan universumissa. Se oli niinku vähän samanlainen kuin Universe Sandbox, mutta ei niin niinku kokeellinen. Se oli ainakin takavuosina. Orbiteri on sitten ihan raskaan sarjan avaruussimulaattori, missä niinku voi vaikka Apollo kuulennon tehdä. Se pitäisi löytyä ilmatteeksi myös. Se on sellainen. Jos ei ole kokeillut sitä, niin kannattaa. Hyps. No vähän lähti maalvinta. Mä heitän vaikka nää pois. Täytyy kyllä myöntää, että mä oon tykännyt Star Citizenissä eniten sitä mainaamisesta. Okei, okay, ollaankohan mennä täynnä nyt? Melkein ainakin. Okei, okay, toi tollasia tipahtelee taskusta. Manööveri tämän jälkeen lähdetään tuonne kotia kohti. Katsotaan, onko jotain muuta. Pääseekö esimerkiksi suunnittelemaan alusta tai räiskimään. Voisi olla aika siistiä. Joku joystick voisi olla itse asiassa ihan kiva tähän. Mietin, niin tuo on joku planeetta takana. Pääseeköhän tässä planeettojenkin pinnalla? Se olisi aika jees. Vilkaisen tässä vaiheessa, mitä striimi näyttää. Näyttää jonkinlaiselta.
Default pointsit on tossa. Third personi. Alus on ilmeisesti pelkästään ensimmäistä persoonasta. Okei, alttipohja ja sitten scrolltaan. Scrollataan tosta noin niinku hiiren napista. Avaruusmainarin arkea. Volumetrisiä pilviä. Kosmisia liskoja. Se on bändi. Niin tässä voi varmaan hypätä ulos avaruusaluksesta, niin kuin Star Citizenissäkin. Polttoainetta on vielä jäljellä kyllä, että transponderi löytyy. Kolmen tuhannen metrin päässä. Ei paha, mutta tää luultavasti ei ole missään määrin niinku suositeltava ihan näillä ihan millekään niinku diakoneille. Täällä on aluksia ympärinsä, kunhan niitä pelaajat vaan niinku kyllästynyt tai jotain. Kyllä on niinku asteroidivyöhyke, mikä kiertää tätä planeettaa. Olikohan täällä lentosääntöjä, että tässä on tankkausasemaa.
sitten etsitään se laskeutumisalusta. Kaveri lakittelee siinä. Mistä tossa on yksi, joo. Täällä ihan taas kerran niinku tottunut ehkä tohon noin niinku okei, peruutusvaihde tai olen tottunut hiiriohjaamiseen niin. Yps. Okei. Noin. Vähän kolhuja, mutta no, tässä pelissä ei sentään näköjään tarvi oikeesti laskeutua. Miten se voi hinata jonnekin Despoon? Tai napanuoranen. Siksi tän jälkeen niin mua kiinnostaisi tietää, että miten tää saa despawnattua ilman, että se katoo itsekseen. Aika hyvä, että noi mineraalit niinku katos tämän paikan uume niin kuin ensi lähelle, ettei tarvii itse niitä periaatteessa tyhjentää sitten. Ei ku. Täytyy okei, ne mineraalit on tässä näin. Muit. Station storage. Eli ei ollut automaattinen, vaan modulaisoiden ore. Okei, kuvittelisin, että meni. Easy build hangar, okei. Okay.
lähdetään rakentamaan jotain. Mikä mä pystyn irrottamaan ton... Tän mun... hiirikursorin vaan tosta noin, että... Cursor mode. Sarkain. Ops. No. Voidaan me siltikin mennä tuonne noin. Ihmettelen nää... Se on psykotombie. Päästään niinku rakentelemaan sitten. Ihan kohtuullisesti. Hop! Joku oli tehnyt vähän isomman mörssäri. Enter easy build mode zone. Okei, nyt se näyttää tohon noin. Meni tänne. Okei, nyt mä sain sen. Third personin toimii. Crafting bench pitää löytää. Okei, mä otan tollasen. Tollasen. Mitäs muuta? Siinä on heti rahti. Otetaan sitten kaksi blokkia. Tätä samaa pitäisi tehdä. Mulla ei ole nyt sitä vielä craftattynä. Mites tää craftaa? Crafting. Tästä. Okei, mulla varmaan tarvii olla quick barissa, kun mä menen tän luokse. Nyt jökkäs vähän.
Early Accessissa tää peli, niin ei ihmekään, jos tota noin niinku jökkii. Mut toisaalta niinku tässä on vielä heti. Tää on ensimmäinen itse asiassa, joo. No ei muuta kuin uudestaan vaan käynnistetään sitten. Joo, mielenkiintoinen. Toi on, tämmösen pelin tekeminen on kohtuullisen haastavaa siis sillä, että saa tosiaan ton niin kun optimoitua sillä, että se ylipäätään toimii niin kun pahemmin jökkimättä. Että tässä vaiheessa en yhtään ihmettele, että jos ei tosiaan niin kun ole ihan stabiili tämä peli. Käynnistämme uudestaan pelin, niin sitten pääsemme ehkä mahdollisesti rakentamaan jotain. Tämä kanssa käynnistyy suhteellisen hitaasti ja tuossa oli niin kuin ehdotuksia, että jos te jökkii paljon, niin sitten vaan pistää ton Steamin overlayn ja mitäs muuta. Networking pois päältä. Niin sillä se pitäisi ja mahdollisesti pistää myöskin niin kuin tänään pelin niin kuin tärkeysjärjestyksen vähän niin kuin ohjelman niin kuin prioriteetin suuremmaksi kuin normaalisti. Joo. Joka tapauksessa tää. Kuulen ääntä. Tätä saa toimia. Taas vähän prioriteettia, no niin nyt me päästiin takaisin peliin. Tuohon on tullut tänään juuri hotfixi. En ehti lukea tota noin. Entering safe zone. Odottelemme, että kaikki latautuu ympärillä. Tää on aina se kaikista ikävin kohta. Noin. Hienova.
Joo, en nyt se lähti tekemään. Jees, hieno homma. Koska tietysti me halutaan isompi avaruusalus, mihin mahtuu enemmän tota mineraaleja. Tuo kaveri tekee jotain tuossa nyt tällä hetkellä. Ei mitään ihmeellistä. Melkein valmiina kohta. Joo, tässä voi kans ryömiä, jos haluaa. Ja mennä kyykkyyn. Tutti päästään vielä tänään räiskimäänkin. Se voisi olla ihan hyvä. Crafted item. Erinomaista, sitten lähtee toinen. En saanut vielä pistettyä sitä. Jossain peleissä on semmonen core-blokki, mikä sun täytyy pistää ensiksi. Okei, tätä pystyy kahteen suuntaan. Se ei vielä anna näköjään niinku pistää tota. Varmaan tää helpotettu rakentaminen on ihan hyvä alussa. Näiden alusten tekeminen kuitenkin on se niinku periaatteessa bread and butter tässäkin pelissä. Easy build ship 1 recovered. Easy build ship 2 active. Tossa voi ostaa niinku löpöä. Hiukkasen hitaasti ehkä toi tommonen perusblokki tulee. Noin. Enable easy build mode. Magneettiset bootsit jalkaa. Okei, sen saa ilmaan näköjään. Mä oon liian matalalla. Okei. Pistimme näin. Sitten. Craftaamme lisää vaan. Tarvitaan ainakin niinku varmaan. Mulla on ihan tähän crafting benchin lähellä. Ship modules, okei. Okay.
niin ihan kohtuullisen hyvin näköjään näitä, jos ne vaan näkyis. Ship modules. Siinä on näitä kolme. Modular ole cargo crate. Mulla ei nyt tällä hetkellä muita ole. Kun näitä näin, niin... Kukaan ei tietenkään voi auttaa, koska... Okei, welding tooli pitää pistää, että saa irrotella niitä. Tom toi. Alright. Näin nikkäästi. Okei, Steam näköjään tiputtelee niin mua pois tällä hetkellä. Näin tuossa toisella näytökoneella, että niin... Steam tipautti pois. Harmi. Mä en ole vielä ihan hiffannut tota, että miten toi niinku rakentaminen toimii. Tähän tulee luultavasti hotfixia tässä lähiaikoina. Koska on vähän niinku pakkokin tulla itse asiassa, jos ollaan ihan totta puhutaan, niin... Pelin pitäisi olla kuitenkin semmonen, että niinku... Mä vaan otan ja lähden pelaamaan, ja se neuvoo mua tarpeellisen määrän neuvoja antaa, että pysyn kärryillä, mitä pitäisi tehdä, ilman että on hirveästi pelannut vastaavia pelejä. Early Access kuitenkin on Early Access, mutta ei silleen voi hirveästi odottaa, että niinku välttämättä kovinkaan stabiili peli. Hieno. Tää tuntuu vähän niin kuin vanhalta Second Lifeilta. Siinä oli tommonen sandboxi, missä ihmiset pystyy tekemään useitakin itse asiassa. Näköjään toi joku madonreikä tuo taivaalla. Okei, täällä on jokaisella jutulla hinta.
jalkaväki pää. Mitä 7 000 olisi Rynchesteri. Okei, mulla ei... Joudun craftaan uudestaan nämä. Työmoduliin pääsee. Ja täällä on niinku korppejakin voi tehdä, eli korporaatioita. Nehän oli tossa noin... Evessähän on tosi isoja, siis nää pelaajien itse pyörittämät korporaatiot. Yrittäisiköhän jotain samanlaista nyt Frozen Byte tän kanssa kuin Evessä? Et jos pelaajat sais niinku... perustamaan korporaatioita ja alkamaan niinku pyörittää taloutta täällä. Sitten kun ne alkaa kuitenkin sotia toisiaan vastaan. Ja nyt saa tota valittua jostain syystä. Voisin pistää kans. Yps, nyt kävi virhe tuli. Tää oli mun virhe. Ihan oikeesti. Lähin sulkemaan peliä vahingossa. Ei olisi pitänyt. No, käynnistellään uudestaan. Niin, tossa saatan ehkä joutua ton questin tekemään uudestaan, jos kerran jönkkäs siihen vaiheeseen. Vaikka kyllähän sen systeemin pitäisi tietää, että mä olen tällä hetkellä niin kuin nimenomaan rakenteluvaiheessa. Okei, tuli aika nopeasti. Hieno homma. Okei, eli mun täytyy, tutkia näitä näin. Okei, sen skriptaaminen vaan jökkäs tossa johonkin. Pistettä, niin noi kaikki saadaan auki. Noin.
Alright, eli tässä siis, joo, basic tutorial complete, okei, tää oli näin helppo. Eli joo, sun täytyy niinku tutkia noita blokkeja. peli kaatuu taas. Joo. Tämä on ehkä... Ehkä mun täytyy muuten tehdä asialle jotain, jos tää jatkuvasti kaatuu. Mutta että joo, näköjään siis joutuu tutkimaan tässä näitä blokkeja, eli kaikki pelaajat ei osaa tehdä kaikenlaisia tota avaruusaluksia, vaan että tosiaan niin kun kokeneemmat pelaajat ne osaa tehdä erilaisia. Toisaalta toi estää myös sen, että olisi liikaa valinnanvaraa alussa. Mutta se myös tarkoittaa sitä, että siinä on kohtuullisen kova grindaus alussa sitten, että sä saat kaikki nämä. Katsotaan, mitä netti sanoo tosta. Miten tämän saa paremmin toimii. Tänään siis tuli toi ihan niinkun hotfixi tähän näin. Mut et siinä tuli jo vinkkiä, että tälle kannattaa tehdä jotain. Kyllä taas Steam-yhteisö näkyvä käyttöön pelissä poissa päältä. Käytetään peliteatteri ja SteamVR:n ollessa käytössä, sekin on pois päältä. Pidettämä peli ajan tasalla, joo. Täällä näyttäisi olevan kunnossa. Vahva ehkä siis. Tai sitten mun täytyy vaan, kannattaa vaan käynnistää tää kone uudestaan, siis se on kuitenkin crashannut pari kertaa, niin... Jos vielä kokeillaan. Tää tuntuu ihan Early Access-peliltä ja... No, sehän on Early Access-peli, joten niin kun ei pitäisi ihmetellä. Tilannehan on tietysti se, että tää välttämättä striimaaminen ei auta asiaa. Ainakaan liikaa. Sitten jos tää toimis, niin asia olisi muuten aika siisti. Jos taas ulos nyt tästä alueelta. Ensinnäkin. Okei, täällä on tullut moduleita ainakin. Se on hyvä se. Tässä on sama systeemi, niin... Nää on näitä vanhoja aluksen romuja, mitä on jäänyt edellisistä yrityksistä. Tuo on se, millä me lennettiin. Taas saadaanko muilta pelaajilta apua. Tämmössä pelissä voi onneksi käyttää tuota chattia ja kysyä, jos joku olisi ystävällinen ihminen ja
opastaisi. Toisaalta ne saattaa olla myöskin itse aikalerissä tämän kanssa. Suurin osa tämmöistä blind-peleistä on niin kuin sähläämistä kuitenkin. Menus. Chat. Enter. Tässä on varmaan muuten... Tarvii vaihtaa kanavaa. Yeah, they are working on a beach right now. Okei, tää on paikallinen chatti. Easy mode, enti easy at all. Tässä on muillakin näköjään ongelmia tällä hetkellä. No joo. Ovat tekemässä tällä hetkellä hotfixia tähän näin. Mistäs mä näen muuta? Mä en jostain näe, mikä mulla on... Mikä questi mulla on itse asiassa tällä hetkellä menossa. Tietysti jos haluaa tehdä jotain, niin mä voin mennä aina... purkamaan niitä avaruusaluksia. Tai tutkin tätä paikkaa. Ja mulla ei ole hirveästi tutkittavaa pisteitä tutkimiseen. Teknologia. Ei toi hirveen isolta nää niin kun puut vielä vaikuta. Toisaalta jos se lähtee eksponentiaalisesti kasvamaan, niin nää voi olla tosi arvokkaita. Käytämme vaikka ajan sillain niinku yksinkertaisesti vaan tutkimalla tätä paikkaa. Evessähän kaikki alukset taisi olla käytännössä pelaajien rakentamia. Ketä lasi? Tässä ei pääse eteenpäin. Design workshop. Eli toi, tää on aloittelijoille easy build halli. Sitten SIP design workshop on niille, jotka haluaa tehdä vähän lisää. K-bot. Jonkinlainen aloittelija.
aluskauppa tämä. Ei oo oikassu tota... Tää pitäis periaatteessa niinku oikasta niin... Täällä on aika tyhjän näköistä täällä aluskaupassa. Saattaa tietysti olla, että se on nimenomaan ajateltu, että se on pelaajien tekemiä aluksia, mitä täällä ruvetaan myymään. Mä vaan tiedän, miksei tää... suostuttaa saamaan tota... astun niinku tähän näin kanteen silleen niinku järkevästi. Okei. Tää on niinku yli 100 tonnia tommonen. Toikin leijuu vähän oudossa asennossa. Alright. Ship Centeri. Alusten tota noin purkamista ainakin tuli hyvät rahat. Johnny Chantilla on 5 kilsan. Kantomatka. Lord Peace. Siinä on tota... siinä on nimi, jolla on viesti. Thank you.
Jaha. Ja tota, kaaduimme taas. Ehkä tota kokeilemme vähän myöhemmin, vaikka ensi viikon puolella. Tätä näin, kun ne on saanut hot patchillä niin kuin korjattua muutamia juttuja. Kun toi niin kuin droppaa jonkinlaisen yhteyden Steamin kanssa, että Steamin puolella niin kuin ongelmia. Pelin kehittäjät kuitenkin käyttää Steamin kirjastoja aika paljon, että mieluummin kuin omaa koda omiaan. Niin. Joo, mut ihan lupava alku, ei mitään ihmeellistä tää niin kuin kaatuilu tämmöstä tällä kertaa. Tästä voi tulla ihan hyvä. Ei olla vielä nähty muuta kuin se ihan pieni osa sitä peliä, mutta että jos tällä riittäisi syvyyttä ja olisi esimerkiksi mahdollisuus tehdä tutkimusmatkailla ja muuta, niin. Ja vähän niin kuin ehkä jos tulee tuommoista evemäistä, että täällä itse asiassa talous onkin pelaajien pyörittämään, niin mä voisin nähdä, että tästä voisi tulla jotain. Mutta että tosi aikaista sanoa vielä täytyy korjata toi tutoriaalia ja sitten tää niinku crashaus-ongelma. Mutta mä päätän lähetyksen täältä tähän näin. Oli ihan kiva tota noin niinku testailla tätä näin ja kokeilla. Se on moro, ja muistakaa, jos katsotte tän YouTubesta, niin muistakaa kirja liittyä kanavalle ja myöskin tykätä, koska muuten YouTube unohtaa mun olemassaolo. Kiitos, moi!